Ja tehän onnistuitte tässä tavoitteessanne niinkin hyvin, että tätä mainosta ei ole sen jälkeen esitetty televisiossa. Näin on. Ja me näemme nyt äsken tämän mainoksen. Mikä teidän mielestänne siinä on sitten niin arveluttavaa? Niin. No. Nyt kun sen näki kokonaan, niin eipä siinä itse asiassa mikään. Voisiko sen katsoa uudestaan? Se oli oikeastaan aika kiva.